Kaikki alkaa olla valmistaa Veikkausliigan otteluun AC Allianssi, Tornion Pallo 47. Joukkueiden aloituskokoonpano tänään. CP47. 1. Janne Henriksson. 4. Jukka Hakala. 5. Craig E. 8. Mika Lähdeminen. 9. Tommi Torvikoski. 10. Jaakko Isteri. 13. Valeri Tykanenka. 17. Pekka Kaivu. 19. Joona Sikäläinen. 20 joukkueen kapteeni Sakari Hiukka. Ja 22. Jarno Tenkula. Allianssin aloituskokoonpano tänään. Numerolla 1. Henri Sillanpää. 4. Jarno Tuunainen. 5. Matias Lindström. 6. Otto Uuseen. 7. Mikko Himula. 13. Jani Sarajärvi. 14. Joukkueen kapteeni Chris Beaver. 15. Sydän Sattula. 16. Heikki Kulkkinen. 22. Risto Ojanen. Ja 30. Musta Savolainen. Ottelun tuomitsevat tänään erotuomari Mika Koskinen sekä alustavat erotuomari Mikko Aalto ja Heikki Virtanen. Ottelun tarkkailijana Juha Hirvinen. AC Vantaan Allianssi ry on päättänyt yhtiöittää toimintansa. Allianssi haluaa nyt esitellä uuden osakeyhtiön vetäjän, joka on entinen belgialainen huippujalkapalloilija Olivier Surey. Toivottaa Olivierin tervetulleeksi ojentamalla hänelle puheenjohtajan nuijan. Soyez le bienvenu. Allianssi haluaa tässä samassa tilanteessa myös muistaa tuoreita ylioppilaitaan Kristian Koelaa ja Hermanni Vuodesta. Allianssin huomioitukset lahjoittaa Erkki Alaja. Ja vielä kolmas huomionosoitus, eli AC Allianssin faniryhmä Alligaattori palkitsee toukokuun parhaimman pelaajan. Tasaväkisen äänestyksen jälkeen voiton vei hyviä otteita esittänyt numero 1 Henri Sillanpää. Ja näin kaikki valmista ottelun alulle.